Siinä on Volvo tullut tuolta Kaliforniasta asti tänne. Niitä kyllä usein näkee täällä, että ne tulee sieltä asti. Ja en tiedä sitten, mitä ne kiertelee täällä. Joo, tossa on tommonen diili, kun en mä voinut taas vastustaa. 2 tommosta burgeria 7 taalalla ja A&W:sta. Täältä on ne negriburgerit on täällä. Pakko ottaa tommonen. Mikäs tänne postilaatikkoon on tungettu? Just tulin kotiin ja näin, että täällä oli tämmöneet. Onks tää... Se on taas tullut Ruotsista jotain. Ruotsalaiset on innostuneita lähettäjiä, kun taas on tullut jotain Ruotsista. No, otetaan se sieltä mukaan ja mennään kattoo, mitä siellä on. Tässä sitä on jo ensimmäinen negeriburgeri menossa. En jaksanut odottaa, piti heti repiä auki ja ruveta syömään, kun eilen oli 15 astetta, tein itse ruokaa, mutta tänään ei ole tehty mitään. Tuli tämmöset otettua ja kohta on toinen jo syöty ja klapsoidaan mukaan, kun ei tullut mitään juomaa otettua. Näin kuumalla ei mikään muu maistu. Joo, tommoset pienet. Nyt on sitten burgerit on syöty ja nyt avataan tämä paketti, lahjoituspaketti, katsotaan mitä täällä on. Tällä kertaa mä en revikkään sitä julmasti tuolla työpuukolla niin kuin viimeksi. Nyt leikataan se nätisti kiinalaisilla saksilla tästä auki, aukaistaan se näin. Onko tää nyt sitten vähän siistimpi tapa? Nyt eihän tää ole pakattukaan niin kuin se toinen paketti oli. Että mitähän täällä sisältää? Leipää. Näen heti leipää. Tää on tämmöstä, onko tää tämmöstä revittyä leipää? Joo, siinä on 4 palaa tommosta. Tää on sitä parasta melkein. Tää on hyvää leipää. Sitten tuli näitä punaisia tällä kertaa, spesiaaleita. Nää menee kyllä äkkiä taas niin kuin meni ne vihreätkin. Ja siinä ei kauaa mene. Mikä keppi täällä on? Mikäs kauha tämä on? Puukauha joku. Tällä voidaan sekoitella vaikka spageetisaastota. Tämähän käy hyvin siihen, että puukauha. Ei täällä varmaan mitään muuta ollutkaan sitten. Joo. Tommonen. Tommoset sieltä sitten tuli tällä kertaa. Ja kiitoksia taas lahjoittajalle. Ja kaikki tuli perille ihan hyvin, että eikä näy, että tulisi mitenkään aukastukaan että. Joo, karkkia, leipää ja tommonen. Noi leivät mä säästän heti, mä syön ne heti pois, kun tää on niin hyvää leipää, tää Fatserin tämä revitty leipä. Et sitä saa joskus täältä, mutta ei saa enää. Et. Joo, toi jätetään, se ei kauaa tuossa kestä, kun toi on syöty. Sitten pistetään noi punaiset pastillit testiin.